Joo, ja moro Joo, vaan joo, kaikille moro. neljä Täällä vuotta on peliä. Täällä me pelataan pelataan ja täällä me Skylassia. pelataan tässä. Toi hyvä semmoinen, oliko se Joo, nyt ja datan Island kanssa. 8, joo. Ja nyt mä taas pilasin sun aloituksen. Niin, sä aina pilaat mun Niin. aloituksen. Ja nyt mä en peilaa, niin kuin äsken. Noin. Noin. Eli täältä nyt mennään tänne. Täältä tänne ja joka paikasta sinne tänne. Ja mulla on D-full. Mennään keskelle, mennään keskelle. Ha, tuu. Onko se jo? Äkki, mä oon keskellä, auta. Mä oon ihan low. Mäkin on. Täällä on tyyppi, ei se oo sä, onneksi. Ota G-apple. En mä oo kyllä ollut low, mutta silti. No. Sä oot lovia. Täällä on tyyppi, mua Mä näen hakataan. se boba. Au! Äkkiä hirveet barrikaadit. Meitä bovataan. Se ei osunut muuhun ollenkaan. Muu se on osunut 100 kertaa jo. Ajattele jos se tappaa mut. Se on maailmanloppu, jos mut tapetaan. Mitä? Se heitti tämän blokin läpi mua kananmunia. Täällä on tyyppi! Pikkainen lagi. Pikkainen lagi. Älä. Heitä mua tuolta yli. Oota. Mä laitan mun renderistä se pienemmällä mun lagaa. Suojele. Mulla on lagaa. Äsken mulla oli chesti auki, sit yhtäkkiä tää muuttuu tableksi. No onko sit chesti ja sit se avautuu table. Joku bovaa meitä. Toi. Niin bovaa. Mulla on D-full nyt. Mulla on ollut aikaa sitten. Niin, Onks noin hidas? Mä en chattaa mun miakan. Mulla olisi ollut sullekin D-fulli taikoi sitten. Joo, mutta et sit kuitenkaan oikein sanonut. Hei mäkin entlettaa. Hei, missä mun entlettaa? Joo, botlet on. Ei sulla oo ollu mitään ensin. Joko miksi mä... Me ollaan vähän noobeja tässä pelissä, koska mun lagaa. Toi tyyppi on ihan nobaluuteis. Silloin nyt mä teen laskelmat. Silloin tasan... Joo, bova vaan. Se et saa muhun Prot 1 ja amp 1. Tai ump. Ja sä sait miakkaan prottu 1 ok. Joo. Miakkaan tuli... Smite 1. Hei, mikä toi? Se on smite, jos miten. No, sanotaan, ei se ota, kun kirjoitetaan Smitelle. Tuolla menee, mä tiputan ton lumipalloa. Nyt lähtee hirveä Tiputa, mutta mulla ei ole levuja. Ei, mä tiputin tyypin, mä edin lumipallokombon. Lumipallokombo, siinä sulle levua. Älä lumipallokomboa. Älä lumipallokombo. Tänne osan nimeksi tulee lumipallokombo. Lumipallokombo. Joo. Enää meidän yksi tyyppi, se on toi Ichiko, se on ihan nubiluutis. Kato kuinka nubiluutit silloin. Kato. Saanko tappaa ton tyypin? Ei kun mä käyn. Okei, vaan. Kato kuka menee se kabuu. Kaboom! Kaboom, kaboom. Edge, onneksi olkoon. No, mitkä kammat sulla on enchantetut? Mulla on Prottu 1 ja Umbreakin 1 tässä, Chestplateissa ja Smite 1 tässä. No, vedetään normi D-miakoilla ja normi armoreilla. Ok. Otetaan nyt reilu, et mulla ei mitään gameplay-vaikutuksia. Niin. Varmaan muistat mitä ennen on tapahtunut. Mä oon voittanut aina kun sulla on ollut gameplay, paitsi viimeksi mä annoin sulla armoa. Niin varmaan annoitkin. Mä olin annoin. OP. Nyt mulla on Mä annoin sulla armoa kun niin. Mä oon ihan varma, että mä hävitän. No niin kai, mä vedän nyt tällä Joo, me kuvataan Umpunkaa ehkä tänään, mä en tiedä mihin se on hävinnyt, se ei oo Skypessä. Niin. Toi sanoit, otaks mä täysillä vai en? Laittakaa kommenttiin, ottaako toi seuraavassa videossa täysillä. Tässä videossa saa ottaa puoliksi täysillä. Ja saa komboa, mutta se ei saa ottaa ihan täysillä. Saa komboa, ok. No mäkin saan komboa sitten. No et sä osaa. Jaa, en osaa. Sä et osaa, niin oo. No niin, NYT nyt, joo. Oota. Fishing rodit käyttöön. Ei saa käyttää. Oota. No joo, mä oon ihan OP fishing rodeilla. No ei kun, mullakin pitää olla. Mullakin pitää olla. Joo. Mulla on hirveesti GP. Edetään fishing rod mulla.
vaan. Joo, toivottavasti datan ääni kuuluu tänään, kun se pikkuveli ei sekoile, niin kuin viime videossa se pilasi. Niin se palas. Pikkuveli on palannut. Mut se on nyt kylläkin uphill. Sillä Niin. kerrotaanko missä sinä asut? Ei. Miksei? Ensi videossa. Onko... Ja sun videossa vai mun videossa? Sun. Toi ei oteta fishing rodia, kun mullakaan ei No oo. höö. No mä häviin sulle sun. No, mulla on hotbari tyhjä. Kato vaikka tää video, niin se... Paitsi mulla on opsi, ei oo enää. Noniin, Oota, mä laitan turhat kamat pois. Ei vielä Älä ala. nyt älä jaksa. Mitään komboista. Nyt on paikka. Äkkiä physics rod. Jos se... Toi oli niin lähellä. Mulla on, Miksi ne ei mene yli? mulla on hyvä taktiikka. Noille ei oo. No. Mulla on hyvä taktiikka. Nyt mä tuun sun takaa ja komboon. Ei vaan. Mulla puuttuu HV. Niin märkinä. Noin. Se meni Kunhan sun hotbari on tyhjä, ei siinä muuta pahaa. Joo. Mä heitän vielä noin pari. N. Oota. Mä heitän noin. Y. Ei vielä. Nyt lähtee kombo. Ei, ok. Oota, pitää pustella kädet. Munkin pitää putsata ja nyt mä laitan mun renderistä sen niin pienellä kuin voi vaan laittaa. Sama. Paitsi mulla ei lakaa nyttenkään. Mut mä laitan... Ei laitakaan. Noin. Mä syön mun sormet pois, niin jonka märät. Paljon sun FPS on? FPS, no en mä tiedä, en mä kerki kattoo. Eikö, oota, mä katon. Joo, etsi, 60. Joo, mulla on 14 ja tuntuu, että on 5. No ihan sama se ounaat kotiin. No, Ai sulla on 5. niin, no NYT nyt. Tuu tänne, jos uskalla. En uskalla, jos mä häviän sulle kuitenkin. Joo, mä en saa sua edes hittiä yhtään. Mä en ota täysin kyllä. Joo, mulla Jos mä ottaisin täysin, niin mä olisin jo tappanut sen. niin nois. No se on, joo, et totta. Joo, sen mä lensin niin päällä. Joo, paljon sulla on varmaan täydet HP:t vielä. Paljon jäi HP. 5. Joo. No mulla te voitte katsoa kaikki, ketkä katsoo tätä turhaa videoa. Nyt tultiin takaraapilta. No, ok. Ei oo turhaa. Moro vaan kaikille. Ja toivottavasti me saadaan kuvattua tänään on mun video. No, joo. Moro vaan kaikille. Moro.